Proud, free and speaking true. Romanipe podcast. Tervetuloa taas Romanipe podcastin pariin. Mä oon Dimitri Lindgren ja tänään me puhutaan tässä jaksossa urheilusta. Ja tänään mulla on Romani nuori taas vierana täällä. Niin aloitetaan siitä, että kerro kuka sä oot ja mitä sä teet vapaa-ajalla tai tykkää tehdä vapaa-ajalla. Joo, eli mun nimi on David, a.k.a. Romani David, TikTokista tuttu joskus aikaisemmin. Nyt ei siis TikTokia, mutta siis mennään siis aiheen pariin. Mä teen vapaa-ajalla nykyään aika vähän asioita. Silleen, että mulla on nykyään lapsi. Musta tuli vaaja noin vuosi sitten. Ja lapsi on jo vuoden ikäinen. Niin elämä on muuttunut siitä aika paljon. Okei. Joo. Okei. No mennään nyt tähän aiheeseen ja keskustellaan vähän tästä sun urheilutaustasta ja harrastuksista. Niin miten, David, sun urheilutaiva alkoi ja oliko sulla heti niin kuin jo nuorena tai lapsena kiinnostus urheiluun vai tuliko se sitten myöhemmin elämäaikana? No siis silleen nuorena mä tykkäsin tosi paljon urheilla. Niin kuin moni varmaan nuori ja pikkulapsi urheilee tai silleen pelaa jalkapalloa jne. Mutta sitten se nyrkkeily tuli sitten 8-luokalla joskus. Okay. Että mua rupesi sitten tosi paljon kiinnostaa se nyrkkeily. Että mulla oli se esikuvana sitten mun isoveli. Joo. Niin siitä tuli se kiinnostus. Okei. Elikkä sä sanoit, että sun isoveli on ollut sun esikuvana, niin harrastiko hän sitten jotain tiettyä urheilulajia vai? Joo, hän harrasti vapaa-ottelua. Okei. No, eli tää on sitten niinku urheilu tai tämmöinen urheilulliset harrastukset, vapaa-ottelut, nyrkkeilyt, niin ne on sitten sun perheessä niinku tuttuja tämmöisiä urheilun tapoja. Suhtautuiko sun perheessä siihen sitten millä tavalla, että tukiko ne sua ja sait sen tarvittavan tuen sieltä? No sanotaan niin suoraan vaan, että en. Joo. Että niinku romaniperheessä on tosi paljon semmoista, että sanotaan niinku semmoisia, halutaan sitä niinku, miten mä sanon, pushaamista ylös ja motivoida sitä nuorta. Mutta jos kyse on niinku vapaa-ottelusta tai nyrkkeilystä, niin sanotaan yleensä, että hei, että toi ei ole niinku hyvä juttu. Että se voi johtaa aika huonoonkin niinku tulevaisuuteen. Että se voi niinku pilata tosi paljon tulevaisuutta. Aivan. Joo, meillä romaneilla tosiaan on niitä tiettyjä semmoisia ehkä niinku harrastusaloja, mihin yleensä vanhemmat haluaa, että se voi olla joskus taide, musiikki, hevoset, jne. Että jotenkin ehkä aikaisemmin, sanotaan ehkä 10-20 vuotta sitten niinku urheilu ei ollut ehkä niin iso osa romaneita tai romaninuoria, mutta sitten nykyään näkee tosi paljon niinku vapaa-ottelussa, nyrkkeilyssä romaninuoria ja mun mielestä se on tosi positiivinen juttu, että tämä ala on otettu haltuun. Jep, ihan samaa mieltä. Joo. Miten sitten, David, romaninuorena kautta urheilijana, niin ootko sä kohdannut ennakkoluuloja esimerkiksi niin kuin erilaisissa tämmöisissä seuroissa tai harrastuspaikoissa tai jossain liikuntasaleissa, missä sä oot harrastanut tätä ja harrastanut vapaa-ottelua tai nyrkkeilyä, niin ootko sä kohdannut siellä ennakkoluuloja siitä, että sä oot romani? No itse asiassa en oo, koska niinku ei musta niinku rehellisesti huomaa, että mä oon romani. Tosi moni luulee, että mä oon joku ulkomaalainen tai jotain muuta vastaavaa. Mutta jos joku tulee niinku syvempää keskustelemaan mun kanssa, niin totta kai mä sanon, että mä oon romani. Aivan. Mutta heti kun mä sanon, että mä oon romani, niin jotkut totta kai ottaa sen sille ihan chillisti. Mutta jotkut saattaa silleen katsoa totta kai vinoa, mutta silti jatkaa sitä keskustelua. Mutta en mä silleen kiinnitä huomiota mihinkään semmoiseen. Aivan. Se on mulle semmoinen lastenleikki juttu. Joo, aivan. Hyvä kuulla. No miten sitten urheilu on auttanut sua olemaan ylpeä siitä, kuka sä oot, eli just se, että kun sä oot romani, niin onko se urheilu jotenkin niinku, tai onko se sun romanitausta jotenkin vaikuttanut siihen, että sä haluat niinku pärjätä siinä sun niinku alalla, mitä sä teet tai siinä urheilussa, jotta sä voisit positiivisessa niinku kuvassa tuoda romaneita joskus niinku sitten esille? No siis ilman muuta, että urheilu on just sitä, että se on niinku motivoinut mua tosi paljon. Aivan. Kaikessa elämässä niinku kasvattanut ja niin, että kyllä mä niinku haluaisin, että romaninuoret tulisi harrastaa niinku urheilua. Ei tarvi olla nyt kyse mistään niinku tämmöisestä vapaa-ottelusta tai nyrkkeilystä, että ihan muuten vaan, ihan mikä vaan niinku heille itselleen sopii. Aivan, joo. Mikä urheilussa tai kamppailulajeissa kiehtoo sua eniten? Mikä on se, mikä sytyttää sut just niihin?
Onko siinä joku semmoinen tietty, onko se adrenaali vai mikä? Mä veikkaan se, että niinku se tulos siinä. Että ei mua kiinnosta, että voitaks mä. Aivan. Tiedätkö, mitä mä meinaan? Mullahan piti olla sen Rolfin kanssa matsi joskus silloin aikoinaan, mutta sehän verottiin sen takia, kun mä olin kipeä. Joo. Mutta siis silloinkaan ei mua kiinnostanut, että mä niinku tuun voittaa hänet. Vaan mua kiinnosti se, että mä pystyn romanin näyttää nuorille. Että niinku, kyllä me romanit pystytään tähän. Aivan. Hyvä ja yksinkertainen vastaus vaikeaseen kysymykseen. No, miten sitten, David, kun mä oon kuullut, että moni sanoo, että urheilu voi olla myös terapiaa, niin onko se ollut sulle terapiaa? Onko se ollut sulle semmoinen niin kuin keino ehkä purkaa tunteita, turhautumista? Oletko sä saanut siitä voimaa? Onko se ollut sulle sitä terapiaa? On, totta kai, monesti. Joka kerta, kun mä käyn kuntosalilla tai lyön säkkiä tai käyn sparraamassa tai ihan mitä muuta vaan, niin kyllähän se niinku pystyy purkaa niinku kaiken, mitä niinku siinä päässä pyörii ja pystyy unohtaa tosi paljon niinku semmoisia huonoja negatiivisia ajatteluja. Aivan. No, ootko sä ajatellut, niinku, että nyt kun sä kerroit, että susta on tullut isä ja sun arki ja sun vapaa-aika on muuttunut aika paljon, niin ootko sä ajatellut vielä jotain niinku tiettyä urheilulajia niinku lähtee vielä tulevaisuudessa niinku harrastamaan sitten ihan niinku kunnolla? Todellakin. Mä veikkaan, että se on niinku semmoinen pakkojuttu. Vähän niinku, että sehän on niinku veressä sisällä. Mut mä en lähde sanomaan, että mä lähtisin harrastamaan nyrkkeilyä tai vapauttelua. Just sen takia, että mä niinku kunnioitan sen, mitä mun äiti on sanonut niinku siihen. Aivan. Mutta mä uskon, että mä enimmäkseen haluaisin harrastaa painia. Sehän liikkuu meidän suvussa tosi paljon. Et meitähän on niinku painijoita tosi paljon meidän suvussa. Tai sitten pienestä pojasta lähtien on aina halunnut olla niinku painonnostaja. Okei, wow. Nostaa painoja, joo. Okei. Haluatko kertoa enemmän ehkä sun niinku taustasta, että mä oon kuullut huhuja, että sä et ole ihan Suomen romani, vaikka sä oot Suomessa asunut tosi paljon, niin haluatko kertoa enemmän tästä? Todellakin. Mä oon asunut Suomessa nyt 20 vuotta. Tullut tänne 2-vuotiaana ja oon siis Viron kaaleita, Viron romani ja on viihtynyt Suomessa. Ja kyllä niinku on saanut koko ajan sitä, että niinku kaikki romanit ovat romaneita silleen muiden keskellä. Mutta on ollut niitä, jotka ajattelee, että he ovat parempia, mutta se on vähän semmoinen oma juttu. Joo, mä tälleen asiasta kolmanteen, mä olin olinkohan tästä joku 3-4 viikkoa. Kuukausi sitten mä olin mun lähikaupassa ja sinne sitten mä oon kassajonossa ja sen tuli siis Viro-romaneita ja se sanoi mulle heti siinä niinku, että sasto bahtaloprava. Elikkä hän niinku tervehti mua romanikielellä ja sitten mä olin se niinku, että ai, että oot sä romani? Sitten se vaan niinku, että joo on, että on romani. Ja sitten mä kysyin, että mistä oot kotoisin? Se sanoi, että hän on niinku Viron romaneita. Ja sitten mä kysyin, että onpa kiva nähdä Suomessa viroromaneitakin, että asut sä täällä. Ja hän sanoi, että hän asuu täällä lähellä jossain. Ja sitten hän myös sanoi sitä, että täällä Suomessa on muitakin Viron romaninuoria ja Viron romaniyhteisön jäseniä. Ja eihän se mikään ihme ole, kun niin lähellä Viroa kumminkin ollaan. Niinpä. Miten sitten, mikä tekee susta ylpeän romanin? Mikä on sulle romaniudessa, meidän kulttuurissa, tavoissa? Mikä tekee susta sen ylpeän siitä sun romaniudesta? Voisitko vähän syventää Mä en oikein ymmärtänyt. No silleen esimerkiksi, että mulle vaikka romani, tai se, että miksi mä oon ylpeä romani, on esimerkiksi ne meidän kulttuurin, ne kauniit käytöstavat, se, että kunnioitetaan kaikkia ihmisiä. Ja just se ehkä, että mä oon esimerkiksi tosi taiteellinen, mä en ole urheiluinen, mutta mä oon taiteellinen, niin kuin, että mulla esimerkiksi se, että mä saan tehdä romanitaidetta, musiikkia, kuvataidetta, niin se on se, niin kuin, että mä koen, että se on yksi osa sitä mun romaniutta, ja sen takia mä oon ylpeä siitä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä tossa asiassa, että mä oon kyllä ylpeä tosi paljon. Tai tosi silleen, että meidän kulttuuri on semmoinen kaunis kulttuuri. Et mun mielestä ei sitä tarvitse hävetä. Aivan. Ja pitää olla aina ylpeä siitä, mitä on. Ja romanikulttuuri on mun mielestä tosi kaunis. Totta. Joo. Tosiaan tämä
tämä meidän Romanipe podcast-hanke toteutetaan Latvian romaniyhdistyksen kanssa yhteistyössä. Ja meillä on sitten joulukuun ensimmäisellä viikolla tulossa matka tonne Latviaan. Ja mä ainakin ootan sitä innolla, että pääsee näkemään tuttuja ja pääsee myös tutustumaan uusiin romaninuoriin. Niin mitä sä ootat, David, tältä meidän tulevalta matkalta? Onko sulla jotain, mitä sä odotat? Uusia kasvoja, tutustua uusiin ihmisiin, nuoriin sekä vähän vanhempiin. En osaa sanoa, minkä ikäisiä sinne tulee, mutta siitä huolimatta. Ja niinku ehkäpä jotain muuta ideoita nuorilta, mitä he näkevät niinku vaikka romaneita tulevaisuudessa, vaikka jonkun ajan päästä 20 vuotta, 50 vuotta. Että jotain sinne päin. Joo, mä otan kyllä samaa ja mä tiedän sen, että me ollaan siellä niinku 3-4 päivää ja viimeisenä päivänä meillä on iso romani tämmöinen musiikin konsertti. Ja mä oon aikaisemmin laulanut näiden Latvian romaneiden kanssa, heidän Ameroma yhtyeen kanssa, niin mä ootan sitä musiikkia tosi paljon sitä yhteisoloa, että laitetaan musiikit päälle ja tanssitaan ja lauletaan kaikki yhdessä. Ja tietenkin syödään hyvää ruokaa, että ruoka on iso osa meitä romaneita. Sitten mulla olisi vielä kysymys sulle, David, että mitä sä haluaisit sanoa niille nuorille romaneille, jotka miettii sitä, että uskaltaako ne lähteä urheilun pariin? Mä sanon heille suoraan, että älkää miettikö pitkään. Tehkää itsestänne ylpeitä ja oikeasti harrastakaa se, mikä on niinku teidän silmissä oikeasti se, mitä te oikeasti haluaisitte harrastaa tulevaisuudessa tai ihan mitä vaan. Niinku, et ei sen tarvitse olla mikään just tämmöinen kamppailuurheilu tai joku tämmöinen. Se voi olla ihan jalkapallo, kuvaaminen, piirtäminen, ihan mikä vaan. Mutta tehkää se, kun se tekee oikeasti tosi hyvää. Mä kiitän sua, David, tässä vaiheessa, että olit vieraana tässä meidän Romanipe-podcastissa. Kiitoksia. Ja kiitos, kun jaoit sun tarinaas. Ja tässä oli paljon voimaa ja sydäntä ja sen huomasit, että se tulee kaikki sanat ja ajatukset tulee sydämestä. Ja urheilu ei tosiaan ole vain fyysistä reeniä, vaan se on myös mielen kasvua, ylpeyttä ja yhteisöllisyyttä. Kiitos myös kaikille kuulijoille. Tämä oli Romanipe-podcastin jakso. Voimaa ja ylpeyttä kaikille romaninuorille ja kaikille muillekin kuuntelijoille. Kiitos myös mun puolesta.